Tämä video on jatkoa videoille, joissa kerroin Levada Norten osuuksista välillä Capo Kirao, Boa Morte sekä edelleen välillä Boa Morte, Eira do Mourão. Mutta ennen kuin lähdemme patikoimaan, esittelen upeita näkymiä Eira do Mourãosta Ribeira Bravan laaksoon. Tuolla on porrastettu polku Vereda da Eira do Mourão Ribeira Bravan laaksoon. Niistä portaista on video YouTube-sivuillani. Tuolla alhaalla on Ribeira Bravan laakso ja vasta rinteellä näkyy Furnasin kylä. Tuossa alapuolellamme on Eira do Mourão. Taustalla meren rannalla näkyy Ribeira Brava. Alhaalla on Ribeira Bravan laaksoa. Tämä tie johtaa Eira do Mourãon kylään. Aikaisemmassa videossa vaellus Boa Mortesta päättyi tälle tielle. Nyt jatkamme tien toiselta puolelta kohti Especaota niin pitkälle kuin pääsee tai uskallamme. Edelleen alhaalla on Ribeira Bravan laaksoa. Tuolla on kaunis putous rinteessä Furnasin kylään johtavan porraspolun varrella. Portaat ovat tosi jyrkässä rinteessä. Kädet ovat mustat nousuurakan jälkeen kaiteista otetun lisävoiman johdosta. Näistäkin portaista olen tehnyt videon YouTube-sivuilleni. Taustalla näkyvät tuulimyllyt Pau da Serran ylängyllä. Porrastettuja rinteitä, jotka hivelevät silmää, näkyy joka puolella. Herääkin kysymys, että millaisen työn paikalliset ovat tehneet rakentaessaan nämä porrastetut rinteet.
Levada do Norte seuraa rinteen muotoja uskollisesti mutkitellen. Levada do Nortella kuljemme noin 300-400 metrin korkeudella laakson pohjasta. Levada on 550 metrin korkeudessa meren pinnasta. Ribera Bravan laakson rinteet polun vasemmalla puolella laskeutuvat jatkuvasti jyrkemmin. Tuolla laakson vastarinteellä näkyy koko komeudessaan Espicaon kylästä Ribera Bravan laaksoon johtava porrastettu polku, Vereda do Espicao. Espicaon porrastettu polku on edelleen suosittu reitti. Siitäkin löytyy video YouTube-sivuillani. Rinteet polun vasemmalla puolen ovat tosi jyrkät. Kulkijan on oltava tosi varovainen. Harha-askeliin ei ole varaa. Tuolla on mielenkiintoinen onkalo. Tällä samalla rinteellä tuolla ylhäällä näkyy Cappella Miradouro Sagrada Familia, josta myös löytyy YouTube-sivuiltani video.
Tästä on turvallisinta palata takaisin. Vaikka portti ei olekaan lukossa, on uhkarohkea jatkaa matkaa. Levada polku menee niin liukkaan näköiseksi, että päätämme palata takaisin.